loistavaa huomenta tai päivän puolellahan jo ollaan, mutta minulle huomenta kun heräsin tuossa 10:30 maissa silleen kunnolla vähän vielä tosin vapisuttaa, mutta eiköhän tässä tallipäivästä selvitä. Yritetään nyt saada jonkinlainen tallipäiväpostaus tehtyä. Katsotaan miten onnistuu, kun olen niin erittäin luonteva kameran edessä puhumaan tässä justiinsa. Tuli sopivasti tämmönen hellepäivä 2 viikon sadeputken jälkeen ja olen sitten ajelemassa tallille vihdoinkin, kun sain itseni raavittua sängystä ylös. Saa nähdä miten piirto jaksaa liikkua, kun on näin kuuma keli, mutta siitäpä se laski vallaa, kun hän on hikoa kunnolla. Täällä on sunnuntain kunniaksi näitä sunnuntaisuhaareita liikenteessä, eli nämä olisi vähän ohi, niin päästään paremmin tuonne perille asti. Joo, tänään sitten laitellaan vähän puomeja kentälle. Tarkoitus olisi vähän saada jumppailtua viirtoa. Siinä vähän peräpääjumppaa, takajalkojen aktivointia. Varmaan jonkinlaisia innareita, jumppasarjoja. Katsotaan nyt miten paljon sinne jaksaa rakentaa, mutta eiköhän sinne jotain keksitä ainakin. Piirtohan ei oikein hirveästi tykkää, jos on jumppasarjaa tai semmoista, että joutuu nopeasti hyppäämään puomin jälkeen, kun se ei oikein osaa kontrolloida sitä hyppytekniikkaa. Tai sillä ei ole kauhean hyvä se tekniikka siihen, että jos pitää nopeasti tehdä pari pomppua putkeen. Katsotaan, jos siihen saataisiin vähän muutosta tämmöisillä harjoituksilla. Siellä on lehmiä. Tänkin ollaan jo perillä. Katsotaan, onko viirto vielä tallella tuolla laitumellaan. Jännittää aina tulla tallille katsoa, onko hevonen pysynyt aidassaan. Siellähän ne syöpi oikein nätisti kaverin kanssa. No. Niin, nyt lähdetään pyydystämään ponia laitumelta. Siellä öttiäiset kiusaa mamman pikkupullukkaa. Mikä on muuten tainnut laihtua vähän sen sitten siitä, kun viimeksi tarkastelin ihan kriittisellä silmällä. Ootko Piirto laihtunut? Olet, niin. Siinä on uljaampi tyttöystävä. Päitset. Ihan märät päitset, kuinkas muutenkaan. Nää on kyllä niin. Suloinen pari. Olette suloinen pari. Myy. Varusteet ottamassa. Siellä on ihanan puhtaat minun varusteet. Piirron varusteet. Ja Piirto. Moi. Kuka siellä rälläköi? Moi. Oot sä nyt vähän möks? Ootko vähän möks, kun oli rapsutushetket kesken kaverin kanssa? Siinä on melkein puhdas poni, ei kuota jalkoja. Oikein siisti harja. Ei niin siisti häntä. Käytiin eilen uimassa, joten se on vähän kökköinen, kun herra päätti dipata minut kokonaan sinne jorpakkoon. Niin,
Kävitkö makkoilemaan siellä? Tunnusta. Mitäänkö et tunnusta? Selvä. Mökötäs sitten, mutta hyppäämään joudut silti. Hyppäämään joudut silti. Mistä tietää, että hevonen on laihtunut? Siitä, että vyö on näin löysä. Se on jo toisessa reiässä. Ja muutama kuukausi sitten just sain vasta ensimmäiseen reikään. Ja silloin oli ihan pinkeen. Hyvä piirto. Ja lustinhihnat laitetaan hobittisäädöille. Eli viimeiseen reikään. Siltikin liian pitkät. Laiska omistaja ei ole jaksanut tehdä lisää reikiä. Siinä on suurin piirtein kaikki kohdillaan.
Niin. Nyt on hyppelyt hypitty. Pikkusen tuli hiki. Piirtokin on ihan väsyä. Ötököt on aivan uskomattoman raivostuttavia. Ylipäästiin kaikista esteistä. Saattoi pari huomia tulla, mutta tosi kivasti meni. Hei! Eläinpiirto syö sitä puuta. Tänne. Loppukävelyillä tosissaan ollaan. Lähettiin tähän tielle vielä vähän se. Täällä on vähän viileämpää. Ei niin paljon ötököitä kuin tuossa kentällä, mutta kylläpä ne taas aika lahjakkaasti seurata meitä. Ei varmaan tänään tuu muuta tehtyä, kun mentyy kylmään suihkuun ja juotua vähän kylmää limua. Tänään on jo tarpeeksi rehkitty. Varsinkin kun eilisen jäljiltä vielä vähän heikko happia. Huomaa tehneensä jotain. Niin. Onko Piiralla nyt vähän ärsytys päällänsä? Siinä, me jatketaan matkaa. Oottelee kaverit. Toisilla on ollut ikävä jo sinulla. Meneekö Piirto piehtaroimaan vai syömään? Taitaa mennä piehtaroimaan. Siihen kävi. Kiveen päälle totta kai. Hylly meni ihan ruttuun. Ja totta kai se otti tuon heti pois. Voi mamma hölmäläinen. Oi pikku lihapulla. Ihan kun sitä kutittas jostakin.
Joko jaksat nousta? No niin. Sekö riitti? No niin, eli nyt on sitten piirto ja tavarat ja kaikki paikallaan. Autoavaimetkin löytyi virtalukosta. Hetken aikaa niitä piti etsiä, mutta siellä ne oli. Minä olen hikinen, naama on punainen. Mutta oli ihan kiva tallipäivä kyllä tällä kertaa. Ja tässä näette meidän hurjan tappajarotuisen vahtikoirapetomme, joka repii kuin sika. Siksi sen toinen nimi onkin Possu. Vai mitä, Repe? Tuletsi? Hyi, ei nuolla. Niin. Tässä on Repe. Repe ei jaksa riekkua lenkillä. Varsinkaan näin kuumalla kelillä. Onko Repe hieno? On. Ootko hurja peto? Oot. Niin, hirveä hurja peto. Repe, ootko hurja peto? Ootko hurja peto? Oot. Noniin. Repe. Up. Loppu. Vierellä. Semmonen peto. Vapaat, saa mennä. Mene vaan. Niin, eipä minun päivään oikeastaan muuta kuulu kuin nukkumista, syömistä, Tiiron kanssa olemista ja Repen kanssa olemista. Ja siinä se Tero menee sivussa. Eli tässä oli my day. Pitääpä sitä kuvaamaan, kun minä syön ja nukun. Sitä se loppupäivä nimittäin tulee olemaan. Siitä voidaan ehkä kyllä hakea syytä, miksi olen vähän vihollinen. Ei lähetä liian filosofiseksi kuitenkaan. Eli tässä oli my day. Kiitos ja näkemiin.